ajamaan. Kääntää vielä toiselle puolelle Kamoua. Kolmonen, tuo heitto menee ohi. Amsil taistelee levypallosta ja täräyttää pallon vielä Massaretta vastaan. Nyt siellä on 3-2 vastaan tilanne. Amsil lähtee ajamaan, pyörähtelee ja kova ratkaisu. Ranska johti ottelua parhaimmillaan 10 pisteellä. Nyt vaaditaan vielä äärimmäisen tarkkaa lopetusta otteluun. Kado korin alla, Jantusta vastaan, askel Riken näytti omasta mielestäni todella selkeästi. Kas näin. Kado, jälleen yksi hyökkäyslevypallo hänelle lisää. Kyllä tuo valtavan energiaboostin Ranskan pelaamiseen Kado. Tällä kertaa sanotaan, että ei ole se taitavin kaveri tuolla hyökkäyksessä. Pääsääntöisesti erittäin jälleen kerran positiivinen puolustuspään pallon hallinta. Muurinen ajaji. Nyt Muuriselta syöttö korin alle. Nyt Alpisi rikkoo Mustavaa Amsille. 24 vuotta, 206 senttiä ensimmäinen sisään ja 21 minuuttia, 15 pinnaa ja 7,5 levypalloa. Se on omasta löytyy Pons, joka on osunut jo 3 kertaa viivan takaa. Pallon risto, se roikkuu ilmassa. Pallon nappaa saliin. Gustafsson. Valtonen. Amsil. Gustafsson kääntää vielä Salinille. Salinille ei ole tuossa heittopaikkaa. Amsil tekee työtä ja tekee väkeä. That one bounces out for Finland. They get the offensive read. He's got to get something up here. The step back, the three, the fight for possession. Amsil gets it back. And now they're going to break the press here. Suni pushes it forward. Amsil is fouled. Strazel will put his hand between Finnish internationals. Amsil gets 16 minutes and 20 of action. 8 points, 5 rebounds for him. And Amsil